Meresti meg a lá, ajá, ajá, meresti meg a lá, ajá, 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 meresti meg a lá, ajá, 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 meresti meg a lá, kána, kána. Szép. Iragasti szimbolja, tanulva meg ime. Esimerkiksi korjata tehtävän, niin mä kerron kaikki persen. Ja menkää 3 sekuntia perästä. Mä puhun sitä kunnakin menkin, mä en joskus mitäkin sellaista arvattaa. Tästä joskus mitä kyllä. Holy shit! Tapani sen näistä tiedemmin ja rakuisista. Lyksu. Fuck this. Correct, I'm gonna press the button. Bitch got wrecked. Fuck, mitä nyt se myötä. Homme tuli.